Tervetuloa tämän ja vuoden ja edellisen vuoden oppilaat ja niin edespäin. Niin, minulla lausun muutaman sanasen. Sirius, kun tarkoitan. Se oli viime vuonna se Sirius. Eräs! Ikikää poikki! Se olen minä. Ei, pannaan poikki. Minulla on kerrottava sinulle jotain. No. Olen sinun... Missä mä olen? Herää Paavi! Me ollaan Tylypahkan pikajunassa senkin kanssa. Ei minä tiedä kuka on... Mikä? Mä muista. Poikki! Jee! Hyvää päivää! Tervetuloa poikki! Hyvää päivää! 10 uutisissa. Minä olen Raita Takkinen. Ei kun Raitas Makea. Kuka soitti ovikelloa? Poikki! Hyvää päivää ja minä olen Akuman täältä ostoskanavalta tai TV:stä. Ihan sama kuitenkin. No niin. Nyt on esittelyssä uusi partakone. Aivan se leikkaa 10 metriä sekunnissa. Katsokas näin. Painetaan vain tuosta napista. Tämä on vaarallinen.